olette paikassa, missä hyvin harva suomalainen on koskaan käynyt. Ollaan täällä eduskuntatalojen alla ja tässä on meidän keskustietokone. Mutta varsinaisesti ajattelin aloittaa tämän TVn kiittämällä Heikki Westmania, meidän nuorta uutta kansanedustajaa, joka torstain A-talkissa näytti muiden puolueiden edustajille taivaan merkit ja puhui täyttä asiaa. Eka asia, mitä ajattelin tässä kimarassa käsitellä, on itse asiassa noin Porvoon poliisiampumiset. Mulla ei ole tietystikään asiasta mitään tietoa, mutta mun teoria on kyllä se, että ei siinä valtavia tommosia salaliittoja ollut, vaan mä luulen, että nämä kaverit on napsinut niitä hormonipillereitä tai mitä nämä bodajat nyt syökää, ja sitten kun ne on ollut aivan mömmöissä ja ehkä ottanut vähän lääkkeitä ja huumeita päälle, niin sitten ne on saanut tämmöisen kuningasidean, että hei, tilataan poliisit tänne ja ryöstetään niiltä aseet ja tehdään niillä aseilla sitten jotain. Näin mä luulen, en mä kyllä tiedä. Vielä tästä Porvoon poliisiampumisista, niin kyllä teki sisäministeri Ohisalon nolon tempun, kun siinä vaiheessa, kun poliisit makaa sairaalassa, niin hän rientää Twitteriin politikoimaan, että edellinen hallitus leikkasi poliisilta, mutta tämä hallitus lisää. No tosiasia tietysti on se, että jo edellinen hallitus kokoomuslaisten ministerien toimesta lisäsi poliisien koulutusmääriä ja poliisin määriä. Mitä muuten vihreisiin tulee, niin aina kun nämä ihmisoikeusjuristit, joita kyllä voi joskus konnaoikeusjuristeiksi sanoa, on vastustamassa poliisien toimivaltuuksien vahvistamista, niin aina vihreät on niiden tukena ja torjumassa poliisien toimintaedellytyksiä. Ja mitä poliisien määrää tulee, niin toivottavasti nyt sitten budjetissa Ohisalo pitää niistä puheista kiinni, että saadaan satoja poliiseja lisää ja sitä kautta vahvistettua kansalaisten turvallisuutta. Kun budjetista puhutaan, niin siellä on paljon mielenkiintoista muutakin. Se ei ole tämä korkeakouluraha, kyllä toivottavasti saavat rahansa, vaan kyse on ennen kaikkea tavallisten palkansaajien veroista. Ai niin, poliiseista vielä, niin toivottavasti nyt Ohisalo ja Henriksson ja kumppanit jatkatte ministeri Häkkäsen kriminaalipolitiikan kovaa linjaa, eli niille, jotka tekee törkeitä rikoksia, väkivaltarikoksia, seksuaalirikoksia ja muuta, niille pitää antaa kunnon tuomiot eikä nykyistä lällyttelyä. Budjettiriihen tärkein asia on itse asiassa se, että jos hallitus ei päätä palkansaajien verotuksesta mitään uutta, niin tavallisten, ahkerien, keskituloisten suomalaisten, oli ne sitten poliiseja, sairaanhoitajia, lastentarhaopettajia, kirjastonhoitajia, sairaanhoitajia, niiden verotus kiristyy noin 250 miljoonalla eurolla vuodessa. No nyt sitten Antti Rinne on sanonut, että palkansaajien ostovoimaa ei leikata. No tämähän on hyvä kanta, koska se edellyttäisi sitä, että hallitus tulee vastaan ja keventää näiden ihmisten verotusta sillä 250 miljoonaa. Eli mä kannustan Antti Rinne, että go Antti, go! Mutta paha juttu on se, että valtiovarainministeri Lintilä on sanonut, että ei hallitus ole tekemässä mitään tällaisia verovastaantuloja, eikä siihen ole mitään rahoja olemassa. No, nyt nähdään. Minä tietysti ja kokoomus ajetaan sitä, että nimenomaan kevennetään, eli vastaan tullaan ja annetaan se 250 miljoonaa euroa tavallisille ahkerille suomalaisille palkansaajille, jolla estetään heidän verotuksensa kiristyminen. Tämä on budjetin tärkein kysymys ja katsotaan, miten tässä käy. Mutta kuten sanoin, go Antti, go! Ei muuta tällä kertaa. Moi!